vaan kaikille. Pelataan nytten NHL 14 rankkarikilpailuja. Toivottavasti tykkäätte, koska on sanottu, että pitäisi tehdä NHL 14 videoita. Ja alkuvideo tulee olemaan rankkareista. Seuraava ehkä näistä peleistä. Mutta muistakaa nyt tykätä. Katsotaan miten pärjätään. Ollaan me vaikka tää St. Louis Blues. Ihan normi tämmönen perusjoukkue. Siellä on TJ Oshie, Alexander Steen, Derek Roy, Patrick Berglund ja sitten Vladimir Tarasenko. Sitten meillä on maalivahti ihan hyvä. Sitten voidaan aloittaa tää NHL 14 rankkareilla. Tää ei oo mikään tämmönen niinkö oikea pelaaja vastaan, koska meillä ei oo vielä nettiä tässä. Tää Xboxilla. Xbox 360. Nyt aloitetaan tämä. Se meni maaliin. No ihan hienosti meni. Sieltä tulee sitten vettä. Oli itse asiassa aika hieno maali. Mutta ei mikään kummonen maali. Tässä laitetaan tätä kameraa vähän. Niin nytten. No tuo ei nyt ollut mitenkään silleen hieno maali, mutta kyllä se ainakin meni. Sieltä Antti Niemen kilveältä tai kilve ylhäältä, en tiedä. Niin nyt uusi rankkari. No, se ei kyllä onnistu. 2 onnistumista, 1 ei onnistuminen. Mutta nyt taas jatketaan näitä. No niin, Alexander Steen. Tää on tosiaan joku ruottalainen. Taas ei onnistu. Mä melkein aina koitan längestä edellä. Laittaas vähän ääniä pienemmälle. No niin, jatketaan nyt. Mä laittoin vähän vaan ääniä pienemmälle. Tuo oli kyllä huono yritys. No hävittiin tää eka, mutta jatketaan nyt. No tuo oli kyllä aika huono yritys. Koitetaan saada ainakin 5 tai 6 tykkäystä jotain sinne päin. Katsotaan nyt. Ei. Tuo ei kyllä mennyt, koska längestä ei aina mene, mutta jos testaa längestä, niin siitä tulee ainakin hieno maali. No voi kakka, sen teki ja voitti. No, mitenkä enää hyvä näissä rankuissa. Vaikka muutaman maali oonkin tehnyt. No niin, jatketaan nyt. Koitetaan tästä lähtien nyt ainakin hienoja maaleja. Koska nuo on nyt ollut aika rumia. No se voitti 3-0. Taas käymme kyllä hienoja maaleja. No ainakin Motti Tom pelasti, mutta en tiedä muista vedoista. No tuo kyllä näytti semmoiselta, että se ei olisi laukas, mutta kyllä se oikeasti laukas. No niin, meidän vuoro. No ei kyllä taaskaan onnistunut mitenkään hirveän hyvin. Tehdäänpä silleen, että aloitetaan alusta.
No, nyt ei jatketa. Syö torton. Sekin kyllä meni. Mä en oo saanut paljon maalia tässä aikaan. No tuokin meni nytten tolppaan. Kaikki on mennyt aika huonosti. No tuo voitti kyllä nyt 5-0 vai 4-0. Ihan sama mulle. Koska ei mene längestä. No mäpä nyt yritä längestä. Koska ne ei jostain syystä nyt onnistu vaan. Mitä mä nyt oikein teen? Mä jatketaan nyt. Teki ihan huvikseen tommosen maalin. Mutta joo, jos tykkäsitte videosta, muistakaa että tykkäys. Koitetaan saa 5 tykkäystä tai 6. Jompikumpi. Mutta joo, muistakaa tykätä. Se olisi mun puolesta moi. Moi moi.